Heissan rakkaat perunat, se on Mona täällä taas. Tänään puhutaan hieman vakavammasta aiheesta, nimittäin henkilöstä nimeltä Rashe. Pieni trigger warning tähän videoon, nimittäin tässä videossa puhutaan masennuksesta, itsetuhoisuudesta ja itsemurhasta. Punsku7 oli laittanut mulle screenshotteja Rashen käyttäytymisestä. Ja mä en ole siis muuten miten varma, että miten Rashen nimi pitäisi niinku lausua, mutta kun miettii, että miten tämä ihminen käyttäytyy, niin en tosiaankaan ole pahoillani, jos tämä lausuminen menee oikeasti ihan päin seiniä. Mutta aloitetaanpa nyt tästä Punsku7 artbookista, mihin mä sain luvan käyttää. Totuus Rashesta. Pyydän nyt, että luet ensin koko AB:n ennen mitään johtopäätöksiä. Päätä sit, mitä mieltä oot. Olin siis Rashen kaveri heinäkuusta lähtien, siitä asti, kun tuli takas MSP. Ongelmia rupesi tulee, kun annoin sille niin sanotusti vaihdossa 500 nimmua, jotta saisin mitä piti. En ikinä saanut. Ootin kuukauden ja nyt en saa sitä. Tehnyt saman Milliasille ja Vatserille. Kysyin kahdesti, että milloin mä saan sen, mitä lupas, niin rupesi rankalla kädellä haukkumaan ja niin edelleen. Onhan toi ärsyttävää, mutta tuon kanssa voin vielä elää. Viime yönä Rashe meni laittamaan yhdelle henkilölle X, että sen MT-ongelmat paistaa läpi ja sen pitäisi mennä hoitoon ja jos sekään ei auta, niin tappaa itsensä. Tämän jälkeen aamulla ihanoi ihmisten itsetuhoisuutta ja siitä, että itse tekee jälkiä muille. Kuulemma myös masentuneiden pitäisi tappaa itsensä. Myös sanoi, että jos joku tekee itsemurhan, niin aikoo hymyillä kierrosti. Eli tiivistettynä aluksi huijas, kun ihmiset halus palkinnon, haukkuu pystyyn ja sanoo, että oot MT-tapaus ja sun pitäisi tappaa itsesi. Tällaisenko haiskoren te tänne haluatte? Olen puhunut. Sitten nämä pienemmät tekstit. Mä muuten pahoittelen, mulla on pieni lukihäiriö, niin tämä lukeminen ei välttämättä käy järkeen. Mutta otetaan nyt nämä pienemmät laatikot. Oikeasti miettikää, haluatteko te tällaisen ihmisen tänne. Heikompia kohtaan hyökkää tuolleen ja täällä MSP:ssä uhriutuu ja esittää, ettei ole tehnyt mitään. Jos jostain syystä epäilet mua, niin mulla on kuvatodisteet. Voit rohkeasti lisätä mut DC:ssä YV:s voin kertoa nimen. Tollaisia ihmisiä pitäisi rankaista. Luultavasti vielä luuli, että ne viestit jää sen ja sen uhrin väliseksi. Mut ei jäänyt. Sairas ihminen. Vaikka Rashe käyttääkin tähän peliin paljon rahaa ja on jakanut paljon muille, niin tämä asia ei ole ok. Muutenkin Wife, eli Rashe, ne on sama henkilö. Muutenkin Wife sanoo itsensä legendaksi YMS. Itseään vielä. Eiköhän toi aika paljon kerro, mitä sen päässä liikkuu. Toivotaan, että ihmiset ymmärtää, että kuin vakava asia tämä on, eikä puolustele Rashea, ilmaisen DP ja vippien perässä. Pelkästään joten AP:n kautta mä voin sanoa, että Rashe on oikeasti aivan älyttömän sairas ihminen. Mä en normaalisti niin sanotusti puhu paskaa ihmisistä, vaikka tääkään nyt ei oikeastaan ole paskan puhumista, koska mulla on todisteita Rashea kohtaan. Mutta siirrytäänpä nyt näihin todisteaineistoihin. Aloitetaanpa nyt siitä, että I made him come a lot, my dad on Rashe ja waifu on kanssa Rashe. Mulla on vielä hieman epäselvää, että kuka oli kuka, mutta mulle tuli ainakin ilmoitus, että tämä ihminen ja waifu on Rashe. Mutta aloitetaanpas. Mitä tässä lukee, Tämä saavutus ei karkaa mihinkään, joten ei huolta. Voit hitaasti edetä. Jotain tuommoista ilmeisesti. Eikö pitää heti hätäillä ja speedrunnaa, vaikka ei edes ole ollut mikään kiire, joten voit syyttää ihan ittees, kun menit salaman vauhdilla. Ja
for real kannattaa mennä vaikka hoitoon, jos ahdistaa paljon, jos ei nyt saa timusettia vaikka luvannut. Ei se peli ole tärkeä, vaan se elämä. Mulla on jonkun ajan päästä pieni kommentti. Haiskahtaa mielenterveysongelmat tänne asti. Ajattelin nyt ostaa tässä PC:n, mutta itselle toputin, mutta toi uusi setti on niin ja seuraava, että mieluiten odotan. Ja muistutus, en haluaisi käyttää liikaa rahaa MSP:hen, kun ei se hyödytä mitään, joten kannattaa miettiä sitä elämää eikä Movistar Planettia, kun siihen on palannut rahaa. Ja tässä kiitos draamailua mulle. Pikkuasiasta, bruh. No tää ihminen, jolla on toi pulliprofiilikuva, sanoi, että toi on oikeasti tosi ilkeetä. Sanoi, että haiskahtaa mielenterveysongelmat tänne asti. Ja sitten Rasha oli sanonut, ei ole mun ongelma, jos menee itteensä. Silloin kannattaa mennä hoitoon, skill issue, jos ei osaa mennä hoitoon ja parantaa pääkroppaansa. Nyt jos mietitään tätä suomalaisten mielenterveysongelmien resursseja, niin ei oikeasti ole resursseja auttaa jokaista nuorta. Ja se on aivan älyttömän surullista, että mennään sanomaan, että se on vittu skill issue. Niin kuin siis ihan oikeasti, Rashe, mieti oikeasti mitä sä puhut. Sä voit oikeasti tuhota tosi monien elämän tommosella. Tiedoksi vaan, että hoitoa ei ole niin helppo saada, kun sitä itse kuvittelet. Tää hoitoa ei oikeasti ole helppo saada. Mä oon itekin istunut TK:ssa 3 tuntia oottamassa, että lääkäri tulisi ottamaan mut vastaanotolle, kun mun piti mennä puhumaan mun mielenterveydestä, mutta sitä lääkäriä ei koskaan näkynyt. Ei kannata mun kanssa draamailla. Sen sanon, kun kerran ärsyynyn, niin sit itketään kaikki. Helppo tapa on tappaa itse. Bro, mitä? Ensin sä puhut täällä, että täällä näin. Että se peli ei ole tärkeä, vaan että elämä on tärkeä. Ja sit sä puhut täällä seuraavaksi, että jos on vaikea hommaa apua, niin sitten seuraava ratkaisu olisi tappaa itsensä. Bro, mikä vittu sulla on ongelmana? Ihan oikeasti. Hommaa itse sitä apua, jos sä tolleen puhut lapselle. Ihan oikeasti. Sä oot 19. Vai oliko se 20? Aivan sama. Mua ei kiinnosta. Aikuinen silti. Mutta sä puhut 15-vuotiaalle lapselle. Lasten aivot kehittyy vielä. Ja niin sullakin. Joten sulla ei ole tosiaankaan myöhäistä oppia ajattelemaan oikeasti pikkasen, että mitä sä puhut. Ihan tosi. Siis mä en oikeasti pysty tähän. Mä oikeasti mietin, mikä oikeasti näitä ihmisiä vaivaa nykyään. Mutta mennäänpä seuraavaan kuvaan. Punsku 7 on sanonut suoraan Rashelle, että OMG, vittu sä oot hullu. Se oot sinä, jonka tässä hoitoon kannattaa hakeutua. Ja se oot sä, jolla on mielenterveysongelmia. Toi on vitun sairasta. Kiitos Punsku 7. Kiitos. Kiitos tästä ihan oikeasti. Sitten waifu on tosiaan siis kans Rashe. Rashe on sanonut, että faktat vaan sattuu ja totuus iskee. Ja Punsku on seuraavaksi vastannut, bro, vittu sulla Asperger, se on 100% eri asiassa. Et voi ylpeillä sillä, että sanot ihmiselle, jolla on Asperger, että sul on mielenterveysongelmia, mee hoitoja ja tapaa itses. Tää ihan oikeesti. Rashe on sitten sanonut, mutta se on totta, jos ei osaa hoitaa mielenterveysongelmia, niin tappaa itsensä. Ei mene Suomen resurssit hukkaa. Rashe, ihan tälleen by the way. Minkä takia sä luulet, että on oikeasti psykiatreja, terapeutteja, lääkkeitä eri mielenterveysongelmiin? Just sen takia, koska ihminen ei ole luotu selvittämään ihan omaa pääkoppaansa täysin yksin. Ihminen tarvitsee toista ihmistä, jotta pysyy terveenä. Joo, on ihmisiä, jotka ei niinkään tykkää muiden ihmisten seurasta, eikä tykkää niinkään puhua muiden ihmisten kanssa. Mutta niilläkin on ainakin se yksi ihminen,
jonka kanssa ne puhuu ihan kaikesta. Toi ei ole niinku millään tavalla valid, että jos ei osaa parantaa omaa mielenterveyttään, niin voisi tappaa itsensä. Koska se ei aina ole oikeasti vaan itsestä kiinni. Me ei koskaan tiedetä, että mistä syystä toisen mielenterveysongelmat johtuu. Ihan oikeasti. Ja sitten Rush on sanonut seuraavaksi, että omaapa vikansa ja ongelmansa. Ne mielenterveysongelmat ei aina ole oma vika. Yleensä ne ei olekaan oma vika. Voisin jopa sanoa, että ne ei koskaan ole oma vika, koska mielenterveysongelmat johtuu siitä, että sulla on epätasapainoa sun aivoissa. Aivojen tuottamassa hormonissa on epätasapainoa. Ja niitä hormoneja on sitten monenlaiset. Ei ole pelkästään jotain naisten tai miesten hormoneja. Ymmärrätkö? Ja Punsku 7 on sanonut hienosti, että se ei itse päätä sitä. Ja täällä Rush on sanonut, että ei niin. Mutta jos ei osaa hoitaa itteensä kuntoon ja ottaa kaiken itteensä, niin se olisi voi ja taputus olkapäälle. Kyllä maailmassa on pahempia ihmisiä, senkaan on sit opittava elää. Joo, se on totta, että maailmassa on pahempia ihmisiä, mutta et sä silti mene lapselle sanoa, että tapa itsesi. Sä et oikeastaan mene kellekään sanomaan tollasta. Se ei ole aina osaamisesta kiinni. Jotkut ihmiset tarvii oikeasti tosi vahvasti apua ja tukea. Samalla kun muut ei tarvii. Ihmisiä on erilaisia, ihmisiä on eri junaan. Mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä, miten sairas ihmisen pitää olla, että ajattelee tuolla lailla. Punsku 7 on sitten sanonut, susta muuten huomaa, että oot elänyt vitun helpon elämän. Ei mitään myötätuntoa muita kohtaan. Punsku tää. Siis tää niin vahvasti. Ihmiset, jotka ei oikeasti ole kokenut mielenterveysongelmia tai traumaa aiheuttavia hetkiä elämässä, ei tule koskaan ymmärtämään täysin sitä, että miltä ne tuntuu ja miten ne vaikuttaa ihmisen. Vaikka ne lukis psykologiaa, niin ne ei siltikään ymmärrä. Mä en nyt näe tuota koko tekstiä, mutta Kururin on maininnut oikeasti ihan asiasta. En ymmärrä, miten ekoilet tästä asiasta ja että sulla on pakko sanoa, että tykkäät draamailla. Tää ei ole draamailua, vaan vitun lapsellista. Sun ikäinen menee sanoa jollekin, joka kärsii ja muutenkin ja ei kestä. Mä en näe ton enempää. Sitten Rush on vastannut lapsellisesti hoots, eli niinku huutista. Rush on sitten jatkanut tänne, että se on vaan totta, jos ei kestä, niin kyssää itsensä. Problem solved. Ei mun elämää se liikuta, kun mietin omaa elämää, kun mietin omaa elämää kuin muiden. Rush, tiedäthän sä, että jos joku tappaa itsensä sun takia, sä oot laillisesti vastuussa asiasta. Jos sä sanot jollekin, että tapaa itsesi, ja se tekee sen, sä oot laillisesti vastuussa asiasta. Täysikäisenä sun pitäisi tietää se. Se opetetaan jo teininä. Kuririn on sitten sanonut, että en ole jotenkaan yllättynyt, että et ajattele ketään muuta kuin itseänsä. Tää. Rush, sä kuulostat oikeasti vaan narsistilta. Rush on sitten sanonut, että totuus vaan sattuu, jos ei kestä, niin ranteet auki. Mitä vittua? Et sä sano noin kellekään. Sit voi mennä laitokseen, kun mielenterveysongelmat pahentunut, vetää lääkkeet nassuun. Ymmärräksä, että ne lääkkeet on tehty just sitä varten, että ne tasapainottaa sun aivojen kemikaalista ja hormonillista toimintaa? Ihan oikeesti. Kuririn on sitten korjannut hienosti, että yleensä et mene laitokseen, vaan osastolle. Tämäkin kertoo niin paljon siitä, että Rush ei oikeasti tiedä mitään siitä, mitä tapahtuu niiden ihmisten elämässä, jolla on oikeasti todella pahat mielenterveysongelmat.
Laitokseen mennään eri syistä. Laitokseen mennään, jos sun perhetilanne on huono, tai jos sä itse perseilet niin paljon, että vanhemmat ei pysty pitämään susta huolta, tai sitten on se, että lastensuojelulaitos on vaan niin huolissaan susta, että sä et pärjäisi kotona, ja että sun vanhemmat olisi niin vitun perseestä, niin silloin sä voit päätyä laitokseen tai perhekotiin. Mutta osastolle sä meet silloin, jos sulla on oikeasti tosi paha olla ja sä oot oikeasti vaaraksi itsellesi tai muille, tai sekä että. Oi hyvänen aika. Mun naapurit varmaan tykkää musta, kun mä huudan täällä. Mutta tää on niin tunteita herättävä keissi itselle. Mutta jatketaan. 50-50 keissi, mut niin. Ei muiden tarvi auttaa MT-tapausta, jos ei itse osaa huolehtia itsestä, niin olkoon siinä kuolkoon yksin, oma elämänsä valinnut ja tiensä, aamen. Se ei mene noin. Joo, sun ei ole pakko auttaa ihmistä, jolla on mielenterveysongelmia, koska se ei ole sun vastuulla auttaa. Mutta se, että sä ajattelet tolleen, että se on valinnut sen mielenterveysongelman ja tiensä siihen, niin sit sä oot oikeasti aivan vitun tyhmä ja vitun väärässä. Niinku, ihan oikeasti. Kuririn on sitten vastannut, no en usko, että itsekään aiot kuolla onnellisena jonkun kanssa. Muun on sitten kertonut MT-ongelmia, ei valita, mut ok. Tämä, mä just sanoin, että niitä ei voi valita. Ne vaan tulee. Ja sitten Rashe on sanonut, on onnellisena itteni kanssa. No se on hyvä, jos olet onnellinen itsesi kanssa, mutta toi sun käytös ei tosiaankaan kerro sitä, että sä olisit onnellinen itsesi kanssa. Toi kertoo vaan sitä, että sä oot aivan älyttömän epävarma ja että sulla on tosi huono olla ja sä purat sen sua heikompiin. Niinku ihan oikeesti. Tähän asuntoon ei edes mahdu 2 narttua eikä mulkkua. En tiedä miten... Mitä? Tälleen by the way, yksiössä mahtuu asumaan 2. Ihan by the way. Ilmeisesti tässä kuvassa Rashe on sanonut, mut on sellainen mieluummin, joka vetää toiselta ranteet auki. Se on hauskempaa mulle. Bro, sä oot sairas. Sä oot sairas. Ihan oikeesti. Onkohan Eli jos joku tappaa itseensä mun takia, niin hymyilen kierrosti. Mä oon sanaton tässä kohtaa. Kururin ja muun, mä yhdyn teihin, että hanki apua ja bro, mitä? Ihan oikeesti. Ja sitten Rasha tosiaan väittää, että hän ei tarvitse apua, mutta tohon selvästi tarvii apua, niin kuin Kururinkin sanoo. No tää homo luulee, että hän on jonkin sortin yandere. Vittu herää sun luuloista. Jos vetäisit jonkun ranteet auki, niin istuisit seuraavaksi linnas, vitu äpärä. Tää. Ja sitten Rasha kysyy, että onko hän 16. Ja mestari tää on tosi hyvä, että miten toi liittyy mihinkään. Ja sitten Rasha on sanonut, että miten teillä voi mennä tunteisiin jonkun mielipide. Ja ettekö ole koskaan kuullut trollingista. Heti otetaan tosissaan. Totta kai tommonen otetaan tosissaan, koska toi on vitun sairasta. Ja tommosesta ei kuulu heittää millään tasolla läppää. Ihan oikeesti. Siis toi on sama, että jos sulla olisi joku elämänkriisi ja porukka alkaisi heittää läppää siitä, koska sinä kärsit. Sinä kärsit ja porukka heittää läppää siitä. Onko siis hauskaa oikeastaan loppupeleissä? Ihan oikeesti. Kaikista asioista ei kuulu vitsailla. Ajattele vittu, oot joku 20V katuhuora ja yrität käyttää jonkun ikää puolustuksena. To be honest, tunnen itteni paljon järkevämmäksi kuin mitä sä oot. Kuririn voin sanoa, että sä oot oikeasti paljon järkevämpi tässä tilanteessa oikeasti. Siis Ja kun sulle sanottiin, että kaikesta ei kuulu vitsailla, niin sun vastaus on pelkästään, että kuulupas. Ihan oikeasti. Sitten viimeiseen kuvaan.
Russia sitten sanoi, että katuhuora, joka tienaa enemmän mitä vanhemmat yhteensä. Katsotaan, kun on lomalla isojen miehien kanssa. Russia sitten sanoi, että haluupas. Kururin laittanut, että ei vitus haluu, meepä sinne kadulle. Ja Russia sitten sanoi, että haluu. Miksi sulla menee näin paljon tunteisiin, nyt rauha? Kateellisuus saa nartun ulisemaan ja tässä näkyy todisteet liikaakin. On ihan tässä rauhassa ja hyökkäät. Russia, ihmiset hyökkää sua kohtaan nyt oikeasti ihan syystäkin. Ensinnäkin se, että sä lähdet yhtäkkiä tolleen randomisti vaihtaan keskusteluaiheen johonkin itsensä myymiseen. Ihan oikeasti. Rashe, mikä sun ongelma on? Tai nämä ihmiset ei ole kateellisia sulle. Nämä ihmiset on suuttunut sulle ihan syystäkin. Sä meet sanomaan lapselle, että tapa itses. Ja sit sä ihmettelet, että miksi porukka suuttu sulle. Niin nyt mä en oikeasti ymmärrä Rashidua nyt yhtään. Sä ensin huijaat ihmisiä, joka ei tosiaankaan ole ok. Toi kertoo vaan siitä, että sä et ole millään tasolla luotettava ihminen. Suhun ei kuuluisi luottaa. Sitten että sä lähdet riitelemään sillä, että sä käytät ihmisistä alentavia sanoja. Sanoit, että niiden pitäisi tappaa itsensä. Sanoit, että niiden pitäisi itse hoitaa täysin omat ongelmansa. Että joo, ei. Sitten että sä vaihdat yhtäkkiä puheenaiheen niin silleen randomisti, joka ei liity asiaan mitenkään. Sitten kun sulla loppuu argumentit, niin saa alas kyseenalaistaa ihmisten ikää. Rashe, nyt ihan oikeasti. Kerta sä oot 19-20, don't give a shit, minkä ikäinen sä oot. Täysikäinen joka tapauksessa. Käyttäydykö täysikäinen, eikä mikään 13-kesäinen pikku esiteini? Sä käyttäydyt nyt oikeasti tosi lapsellisesti. Ja mua ei kiinnosta, jos tää video otetaan jossain kohtaa alas. Kunhan edes osa ihmistä näkee, että millainen sä oot. Miten sä käyttäydyt? Miten sä puhut ylipäätään ihmisille, jotka on ollut sun kavereita? Ihan oikeesti. Nyt se järki kätee. Mä en ymmärrä oikeesti. Rashi, sä tarvit oikeasti apua. Sä voit mennä puhumaan ammattilaiselle. Ne auttaa sua. Toi ei oikeasti ole millään tasolla terveen ihmisen toimintaa. Ei siis millään tasolla. Ja sinä, jolle Rasha nytten noin törkeästi meni sanomaan. Ja kaikki te, joita Rasha loukkasi, minä mukaan lukien. Se loukkasi myös mua, koska olen itse myös mielenterveysongelmista kärsivä ihminen. Älkää ikinä antako Rashan sanoa tolleen. Exposakkaa tommoset ihmiset. Jos ihminen käyttäytyy tolleen, niin aika nopeasti ne menettää kaikki työpaikkansa. Koska ei työpaikoillakaan hyväksytä tommosta. Kouluissakaan ei hyväksytä tommosta. Niin miksi hyväksyttäisi sitten kaiken ulkopuolella vapaa-ajalla? Meidän ei kuulu kestää tommosta. Ja te, jotka olette kans nyt kokenut ja erityisesti sinä, jolle Rasha nyt sanoo tolleen vitun törkeästi, niin mä oon pahoillani. Mä ymmärrän, että toi sattuu oikeasti ihan älyttömästi. Mä kokemuksellakin sen sanon.
Toivottavasti Rasha nyt oppii tästä jotain, kun se tajuaa, että teoilla on oikeasti seuraukset. Kaikki sai oikeasti tietää, millainen ihminen se on. Tästä editoinnista voi tulla aika mielenkiintoista, koska mun pitää tosiaan yrittää sensuroida kaikki tosi alintavat sanat ja kirvasanat. Ja minäkin käytin niitä kuitenkin aika reippaasti. Punsku 7 oli pyytänyt, että hän saisi sanoa pari juttua. Kyllä se haluaa, että nämä näkyy videolla, että ihmiset ymmärtää, että minkä takia Kuririn puhui oikeasti tosi ilkeästi niin Rashelle takaisin. Ja itse kyllä ymmärrän isosiskona tämän syyn oikeasti aivan täysin. Mutta aloitetaanpas lukemaan nämä. Asia 1. Kuririn on ilkeä noissa kuvissa Rashelle, koska se, jota Rashe haukkui, oli Kuririn sisar. Milias oli ahistunut noista ihan sikana, joten ihan syystäkin puhui Rashelle noin. En myönnä tai sano mitään, että toi olisi oikeutettua, mutta ymmärrän, miksi teki. Joo, siis mäkin ymmärrän, miksi se teki sen. Ja en mäkään myönnä, että se on oikeutettua. Mä isosiskona oikeasti ymmärrän aivan täysin. Asia 2 selvennyksenä. Vielä, että kaikki alkoi, kun Rasha piti meidän Discord-servulla tapahtuman, jossa annoit nimmuja, niin sait palkintoja. Siinä oli, että kun on antanut 500 nimmua, niin saat vaikka palkinnon. Vaihtoehtona oli vuoden VIP, top up, erkkoja ja tikettejä. Tämä siis alkoi, olikohan 19. marraskuuta. Ainakin minä, Milias ja Toto. Mä en ole varma, miten toi nimi lausutaan. Anteeksi, Toto. Kerettiin antaa ne marraskuun aikana. Tämän jälkeen Rasha alkoi ignoraamaan. Menin noin 2 viikkoa ja kysyin, että milloin saan sen palkinnon. Niin tuli 20 rivin raivoviesti, jossa selitti, että kuinka en tule saamaan sitä, jos jankkaan. Ilmoitti myös muille, että jos ei osaa suomea, niin voi vapaaehtoisesti muuttaa Suomesta pois. Aika rasistista. Joo, siis toi on oikeasti älyttömän rasistista. Siis mäkin olen niinku oikeasti täysin suomalainen, mutta en mäkään osaa aina suomea. Ja joskus mä puhun enemmän englantia just sen takia, että mä ymmärrän jostain syystä englantia paljon paremmin että suomea. Mäkään en ymmärrä, mistä se johtuu. Tuo tapahtui 2. joulukuuta. Olin asiasta hiljaa. En tiedä, miten Milias laittoi viestejä ja milloin sille. Mutta ainakin nyt tässä viime yönä Milias kysyi uusiksi. Sen jälkeen Rasha sanoi siitä, että hänen Miliasin MT-ongelmat haiskahtaa sinne asti. Sanoi Milialle, että pitäisi mennä hoitoon ja jos sekään ei auta, niin tappaisi itsensä. Sanotaan alaikäiselle ihmiselle, jolla on Asperger. Sairasta, ei voi muuta sanoa. Siis tämäpä. Siis mä en oikeasti ymmärrä yhtään tätä. Mutta joo. Eiköhän nähdä seuraavassa videossa. Ja muistakaa, älkää antako ihmisten puhua tolleen teille. Kukaan ei saa puhua teille tolleen. Ja kiitos Punsku 7, että sä toit tämän asian julki. Kiitos, että sä annoit mulle nämä todisteet. Ja kiitos kaikille, jotka suostu siihen, että nämä kuvat jaetaan. Kiitos kaikille. Mutta kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Bye!